No niin, morjens taas kaikille, Solis MK täällä. Jatketaan Undertale läpi peluta eteenpäin. Viime jaksossa saatiin yksi loppu, yksi monista neutral endingeistä. Ja kuten mä oon nyt sanonut, mä tuun pelaan ne kaikki kolme pääloppua, eli enempiä neutral endingejä en tuu pelaamaan, koska en mä tiedä, onko se muut, ne on vissiin aika samanlaisia muutenkin kaikki. Ja mä tuun nyt siis tosiaan pelaamaan seuraavaksi tän True Pacifistin. Ja mä oon nyt tässä kohdassa, siis mun pitää varmaan selittää tää aluksi. Elikkä siis miksi mä oon tässä kohdassa nyt, johtuu siitä, että mä tulin sieltä sen barrierin edestä, missä tapellaan Asgore vastaan, takaisin tänne, kun tosiaan Flowey kertoi, että meidän täytyy palata takaisin Labraan, ja teidän kommentit toimi hyvänä varmistuksena siitä, että näin siis täytyy tehdä, että saamme sen True Pacific Endingin sitten varmaan lopulta. Niin mä kuvasin tähän asti, ja tuli soitto Undynilta. Hän sanoi, että hänellä oli jotain, mikä pitää välittää jollekin. Ja että hän on nyt Snowdenissa. Ja me mennään nyt varmaan sitten ensiksi Snowdenia päin tai Labraan. Pitää nyt vähän katsoa. Mä koitan eka mennä siihen Labraan. Mutta mä huomasin siinä välissä, sen jälkeen kun mä olin seivannut tuohon hotelliin, että mun webcam oli vituillaan, kun mä kuvasin. Eli näkyi sillai puolet mun naamasta ruudun toisella puolella ja toinen puolikas naamasta näkyi toisella puolella ruutua. Et se oli absoluuttisen tyhmän näköistä ja sen takia mun piti nyt kuvata uudestaan. Mutta mitään muuta tällaista juonellista ei ole tapahtunut kuin soitto Undynilta. Joten nyt siis, hetkinen, väärä reitti. Nyt matkaamme Labraan päin ja katsotaan, että mitä siellä tapahtuu. Ja sitten mennään sinne Snowdenin päin ja toi Heats Flamesman vai Flames Heatsman vai mikään onkaan. Jotenkin niin loistava ilme hahmolla. Kai se oli Flames Heatsman. Mä jotenkin tunnun koko ajan unohtavan hänen nimensä. Se on jotenkin niin semmonen, en mä tiedä, monimutkainen, mutta en mä tiedä, outo hahmo kaiken kaikkiaan. Joten wow, ei vastausta. Okei, joten se tarkoittaa sitten todellakin sitä, että meidän ensiksi täytyy poiketa Snowdenissa. Tra-la-la. Jos on kuuma tai kylmä, sinä voit luottaa minuun. Tuossa oli niin paljon järkeä, että luuni värisevät. Papyrus olisi ylpeä. Voin tulla joskus toisten. Mä haluun vaan taas nähdä, tuleeko se doge pää siihen. Kyllä. Aika creepy vene lopulta oikeastaan. Hei! Minun pitää antaa sinulle jotain, mutta sinulla on liian paljon tavaraa. No, sekin sit vielä! Mennään tyhjentämään sitten inventoriaan. Tosiaan, nyt on suurimmalla osalla varmasti alkanut kesäloma. Onnittelut teille, mä oon koko kesän töissä. Siis onhan mulla välillä lomaa, mutta mitä mä laittaisin? No mä laitan, eiköhän tää oo ihan hyvä. Joo. Et mä voisin oikeastaan tehdä, mä seivaan tähän varmuuden vuoksi. Niin, mä voisin tehdä vlogin mun kesän suunnitelmista. Jos haluatte kommentoida omista kesäsuunnitelmistanne, niin siitä vaan. Joten mulla on eräs pyyntö. Sun pitää välittää tämä kirje. Varmaan Alfikselle. Miksi en tee sitä itse? Mikä ilme toi oli? Se on aika henkilökohtaista. Mutta olemme ystäviä, joten minä kerron sinulle Hotlandon perseestä. En halua taas mennä sinne. Joo, viimeksi kävi aika huonosti. Ja muistan sen. Undynen kirje. Ja jos sinä luet sen, minä tapan sinut. Kiitoksia niin paljon. Sinä olet paras. Mitä jos mä luen sen? Oh my god! Minä tapan sinut! Mitä jos mä painan infosta? Mun on nyt vain pakko, koska olen tottelematon lapsi. A new letter written for Dr. Alphys. No höh, ei enempiä yksityiskohtia. Mutta saatan jo vähän arvata, mistä siinä saattaa olla kysymys. Ehkä. Koska minä ja kaksimielinen mieleni. Mitäs Papyrus? Undyne kirjoittaa paljon kirjeitä. Mutta hän ei koskaan löydä oikeita sanoja. Joten kun hän menee välittämään sen itse, tai ne itse, hän lopettaa aina, jotta hän voi mennä takaisin ja uudelleen kirjoittaa. Ja siksi hän kysyi sinulta, koska sinulla ei ole standardeja. Ja sinulla on spagettiset standardit, joten
se ei oikein mene. No mä olisin voinut vaan kävellä ton, no, pidemmän matkaa sitten. Niin tota. Tai no voihan sitä spagetilla kirjoitella. Se on, tai no jopa Pairus tykkäsi vähän rasvaisesta spagetista, joten siitä ei jää rasvaisia jälkiä. Jos se kuitenkin on tahdittuna ketsuppiin, niin sillä pystyy kirjoittamaan, mutta okei, se on tosi sotkuista, joten okei. Me kaikki varmasti ymmärrämme, miksi minä välitän tämän kirjeen. Takaisin Kuumalandiaan, joka on aivan perseestä. Mun mielestä se oli oikeastaan ihan kiva paikka. Mä tykkäsin tosi paljon musiikista. Putslet oli vähän niin ja näin. Ei mitään niin vaikeeta, mutta tota, syö sieni joka päivä. Saanko kysyä miksi? Sitten minä tiedän, että sinä kuuntelet minua. Okei. Okay. Tuota, sulla on varsin diipit viisaudet ja tota, käydät sä semmosia sieniä siis huumeittaa. Ilmeisesti, ja siksi emme näe hänen kasvojaan, koska hän ei halua näyttää tulipunaisia silmiään. Sopis Hotlandin teemaan, niin seivataan tähän. Ja näin. Mut siis, tää Labrakin oli ihan loistava mesta oikeastaan, ja enimmäkseen vain musiikin takia, koska mä tykkäsin tosi paljon tästä musiikista Labrassakin. Ei oikeastaan ole peliä, eikö siis, ei oikeastaan ole soundtrackia tässä pelissä, mistä en erityisemmin tykkää. Mutta joo, liuutamme kirjeen oven alle ja koputetaan. Mennään piiloon! Voi ei! Onko se toinen kirje? Miten niin toinen? Onko se tullut aiemminkin? Interesting. En halua avata sitä. Voinko vain liuuttaa sen takaisin ulos? Ei. En voi jatkaa tämän tekemistä. Minä luen tämän. Se on aika kovasti laitettu kiinni, eikös olekin? Odota hetki. Mitä ihmettä sä teit? Ei. Jos tämä on jonkinlainen vitsi, se on... Oh my god! Kirjoitatko sinä tämän kirjeen? Se ei ollut allekirjoitettu, joten mulla ei ollut ideaa, kuka olisi voinut. Oh my god, voi ei. Se on niin suloista. Jaha, eli sisältö olikin tosiaan sen mukaista, mitä ajattelin. Ja minulla ei ollut ideaa, että sinä kirjoitit sillä tavalla sen. Se on yllättävää myös. Kaikkien niiden ällöttävien asioiden jälkeen, mitä tein. En ansaitse tulla armahdetuksi. Paljon vähemmän tämä. Ja niin intohimoisesti myös. Mä haluaisin niin lukea ton kirjeen. Sä tiedät mitä? Okei, minä teen sen. Ainakin voin hyvittää tämän näin sinulle. Yeah, mennään treffeille! Undyne tulee tappamaan mut. Siis niin. Niin monta kertaa. Että me ei päästä pelissä eteenpäin ikinä. Sorry. Laitan vielä vaatteet päälle. Mitkä vaat? Miltä sä näytät? Sä näytät diskopallolta. Mä en tiedä, miksi tää tuli mulla ensimmäisenä mieleen, mut... Ehkä johtuu Metatsonista osittain, mut... Ystäväni, eli Metatson auttoi sua valitsemaan ton, ehkä. She's got a great sense of... Aha, no sit se ei ehkä on Metatson. Tai siis Metatonhan on miespuolinen, niin mä oon ymmärtänyt. Hänellä on hyvä mikä. Okei. Joka tapauksessa tehdään nämä. Jei, toinen... Hei, odota! Itse asiassa... Me emme voi vielä aloittaa treffejä. Dating stop. Mun pitää antaa sinulle esineitä, että sinun kiintymysstatistiikat nousevat, että treffeistä tulee mahdollisimman hyviä. Sä odot tän vähän liian konkreettisesti, Alfes. Liian tieteellisesti. Anyway, älä huolehdi. Minä olen valmis. Minä olen kasannut lahjoja, koska olen odottanut tällaista deittiä. Treffiä siis. Niin siksi minulla on.
jotain metallista harniskan kieltoa. Tota noin, mitä me semmoisella tehdään? Ehkä et voi käyttää sitä. Jotenkin mielenkiintoista, että sulla oli juuri sellaista. Jankun sä oisit odottanut menevä streffeille Metatonin kanssa, ehkä. Mutta toi sinulle myös veden kestävää kermaa sinun kiduksillesi. Tää kuulostaa taas enemmän joltain sellaiset, mitä Undyne käyttäis. Eli oot sä valmistautunut häneenkin? Sinun kidukset. Eiku hetken, onks Scales? No, sana näkyy ruudulla, jos mä sanoin väärin. Joka tapauksessa, mitä tästä maagisesta keihään korjaussetistä, sanotaan niin, jota minä unohdetaan näistä esineistä kaikki. Mennään vain treffeille. Aloitetaan ne. Dating start. Yeah, tehdään. Eikö siis deittaillaan? Ei hitsi. Tää on jotain niin loistavaa. Ei mä pysty tähän. Pidätkö sinä animesta? No, en mä sano, että mä en tykkää siitä. En mä mikään anime-homo ole. Mutta mä ihan tykkään animesta. Oh god. Joo. Hei, mennään jonnekin. Mutta missä on hyvä paikka aloittaa treffit? I got it. Mennään garbage dump. Hetkinen, onks tää se Roskalandia, missä me oltiin silloin aiemmin? Ei niin, että mä haluaisin kritisoida sun valintojas, mutta miten tää on hyvä treffipaikka? Okei, okay, tää on varmaan just Roskalandia, koska tää on vielä Waterfallissa. Löydämme kaikenlaista mahtavaa tavaraa täältä, niin siis mä olin just sanomassa, että toi on varmaan hyvä puoli, että täältä löytää kaikenlaista, mutta tää on vähän haiseva paikka. It stinks! Heh, hän on todella, mitä? Voi ei. Siellä hän on! Minä en voi antaa hänen nähdä minua tällaisilla treffeillä. Miksi? Koska, no. Voi ei, sieltä hän tulee! It's complicated. Ooh, Undyne, looking good. Hei, siellä sinä olet. Minä tajusin, että jos välität sen jutun, se saattaisi olla paha idea. Joten minä aion tehdä sen. Anna se minulle. Mä en edes sano mitään. Tämä tilanne selittää kaiken olennaisen. Huh? Sulla ei ole sitä. Oletko edes nähnyt häntä? Hän tärisee. Kyllä mä oon nähnyt häntä. Sorry, Alphys. Kyllä. Joten hän on jossain täällä. Kiitos. Minä jatkan etsimistä. Oh my god. No. Kai se oli selvää. Eikös vain? Minä todella pidän hänestä. Meinaan... Enemmän kuin pidän muista. Olen pahoillani. Minä tajusin, tiedät sä, että olisi hauskaa mennä tällaiselle söpölle vähän niin kuin muka treffeille sun kanssas. Hei, älä leiki meidän tunteilla. Ei meidän olo parane tällaisella. Mitä te hirviöt oikein ajattelette? No, se kuulostaa jopa pahemmalta kuin sen laittaa noin. Siinä olet todellakin oikeassa. Olen pahoillani, mokasin taas. Undyne on se henkilö, mistä minä, kenen kanssa oikeasti haluan mennä treffeille. Mutta meinaan, hän on mua niin paljon parempi. Ei sillä tavalla, että sinäkään et olisi siisti. Mutta Undyne, hän on niin itsevarma, niin vahva ja niin hauska. Se on kyllä totta. Ja minä olen vain nobody. Mutta sä pidät animesta. Et sä mikään petturi ole. Minä olen kuninkaallinen tiedemies, tai siis tiedehirviö, mutta tiedenaishirviö, okei. Ja kaikki mitä ikinä teen on satuttaa. Miksi tässä puhutaan koko ajan ihmisistä, siis hirviöitä? Olen kertonut hänelle niin monia valheita. Hän uskoo, että minä olen paljon siistimpi kuin oikeasti olen.
jos hän pääsee lähelle mua, hän selvittää totuuden minusta. Mitä mun pitäisi tehdä? Keep lying. No ei todellakaan. Kerro hänelle totuus. Se on ainut keino. Mutta jos kerron hänelle sen, hän vihaa minua. Eikö se ole parempi näin? Ei todellakaan. Elää valheessa, missä sekä hirviöt että... Eikö, we're both... Mitä mä oikein selitän? Missä kaikki ovat onnellisia, sanotaan vaan niin. Tai totuus, missä kukaan ei ole onnellinen. He sanovat, ole itsesi. Ole oma itsesi. Mutta en pidä itsestäni tai sellaisena kuin olen oikeasti. Olen mieluummin vain sitä, mikä laittaa ihmiset pitämään minusta. Ai siis hirviöt. Ei, olet oikeassa. Joka päivä minua pelottaa. Mitä tapahtuu, jos kaikki selvittävät totuuden itse? Ja heitä kaikkia sattuu minun takiani. Mutta miten voi kertoa Undynelle totuuden? Mulla ei ole itsevarmuutta. Minä mukaan sen. Miten voin harjoitella? Let's roleplay. Obviously, let's roleplay. Roolataan. Se kuulostaa aika hauskalta itse asiassa. Kumpi meistä on Undyne? Sinä olisit Undyne. Joo, ei todellakaan tästä tulee. Tai no, kun sitä miettii, niin... mä olen Undyne. Se on suoraviivaisinta. Tietysti, Hei Undyne, miten voit tänään? You're good. Sanotaanpa I'm fine. Ha, kiva kuulla. Joten minä haluaisin puhua kanssasi jostain. Mikä on Alphys Denji kissasi? Ei, mä haluan johdattaa sua valheisiin, koska niin ei tuu suoraan ainakaan todellakaan käymään, eikä välttämättä milloinkaan myöhemmin, mutta toivon mukaan. Katsos minä. Minä en ole ollut oikein totuudenmukainen kanssasi. Katsos minä. Oh, unohda se. Undyne. Minä haluan kertoa sinulle, miltä minusta oikeasti tuntuu. Sinä olet niin rohkea ja vahva ja kiltti. Ja kuuntelet minua aina, kun puhun nörttiasioista. Sinä teet aina parhaasi, että tuntisin itseni erikoiseksi. Kuten minä, joka hakkaa kaikki. Eikö like telling me that? Niin, että hän siis hakkaa kaikki, jotka tulevat tiellä. Undyne! En kestä tätä enää! Olen hullusti rakastunut sinuun! Pidä minua, Undyne! Pidä minua! Ei, toi ilme. Tai molempien ilmeet. Mitä sinä juuri sanoit? Undyne, minä vain Hei, wow, odota hetki! Sinun asusi on todella söpö. Odota hetki. Oletteko te kaksi treffeillä? Älä sano noin. Tarkoitan ei. Tarkoitan me olemme, mutta tarkoitan me vain roolaamme romanttisesti. Mitä? Meinaan. Undyne, minä olen valehdellut sinulle. Mitä? Mistä? Kaikesta. Vaan. Minä kerroin sinulle, että... Okei, toi menee liian nopeasti. Jätskiä, ihmisiä, comic books, historialeffat, ne ovat vain animea. Ne eivät ole oikeita. Jäätynyttä jogurttia pyjamassa. Kuulosti hipsterimäiseltä, en tiedä. Alphys! Minä halusin vain vakuuttaa sinut. Minä halusin vain tehdä vaikutuksen sinuun, se kuulostaa paremmalta. Halusin vain, että ajattelet, että minä olen viisas ja cool, etten ole joku nörttiluuseri. Alphys. Undyne. Minä uskon, että
Ajattelin oikeasti, että olet todella kiva. Okei. Okay. Alphys. Ja nyt hän lentää roskiksi. Jotenkin mä odotin tota. Alphys, minä uskon, että sinäkin olet kiva myös, Kai. Mutta sun pitää tajuta, että suurin osa siitä, mitä sanoit mulle, sillä ei ole mitään väliä. Mua ei kiinnosta, jos katsot jotain piirrettyä tai luet historiakirjoja. Minulle kaikki tuo on nörttitavara. Kaikki tuo on nörttitavaraa siis. Mitä pidän sinussa on, että sinä olet intohimoinen ja analyyttinen. Sillä ei ole väliä, mitä se on. It doesn't matter what it is you care. Niin siis, sillä ei ole väliä, mitä se on, mistä välität. 100% varmuudella, maksimivoimalla. Joten sun ei täydy pidä valehdella mulle. En halua, että valehtelet minun kenellekään enää. Alphys, haluan auttaa sinusta tulla onnellisempi sen kanssa, kuka oikeasti olet. Ja minä tiedän juuri sen treenin, jota sinä tarvitset tehdäksesi niin. Undyne, sinä aiot treenata minua. Mitä? Minä? Ei vaan. Papyrus! Mä oikeastaan sanoin ton vitsillä, mutta nyt kun sitä ajatellaan, niin Papyrus on vähän parempi ehkä tässä hommassa. Koska Undyne on vähän liian väkivaltainen. Get those bone shaking! Nyt hylkätään 100 kierrosta ja huudetaan kuinka loistavia ollaan. Ready? Minä aloitan timerin. Undyne. Teen parhaani, mutta älä nyt juokse roskiksessa, please. Oh my god. Hän vitsailee, eikös vain? Piirretyt ja sarjakuvat. Nuo ovat oikeita juttuja, right? Anime on oikea, right? Anime on oikea asia. Minä tiesin sen. Jättimäiset miekat, maagiset prinsessat, täältä mä tuun. Okei. No, se päättyi paremmin kuin odotin. Kiitos, että pidit huolta Alphyksestä. Minä en päässyt sanomaan, mitä halusin, mutta... No, pysyit ainakin sun neutraalina. Ja sitä roskiseittoa lukuun ottamatta. Tai no, neutraalia sinuahan se onkin. Asiat näyttävät siltä kuin... Että ne tulevat paranemaan hänen puolesta. No, mun pitää juosta heidän perään. Later. Et sanonut punk! Löytyyköhän tästä nyt jotain mielenkiintoista? Entä? Joo, ei varmaan löydy. Turha toivoa edes yrittää etsiä. Mutta tota, mä voisin seivata tonkin jälkeen. Mulla ei oo mitenkään järkyttävästi aikaa enää. Joten todennäköisesti mä en tuu ihan yhteen jaksoon saamaan tätä True Pacifist Runia. Mutta tota, no taas kun mä olin... Kuka soittaa nyt? Howdy! Jos se ei olisi minun hyvä ystäväni, joka luottaa minuun. Joten kuten ainakin, mä muistan sen viime jutun Waterfallista. Tämä on Papyrus, sinun myös yhteinen kaverisi. Alphys ja minä olemme viimeistelleet koulutuksemme aikaisemmin. Tai treenimme. Hyvin aikaisin. Hyvin aikaisin ilmeisesti. Joten lähetin hänet kotiin. Hyvin kotiin. Anyway, nyt. Minä tunnen vahvasti... Ei mistään syystä, okei. Sinunkin pitäisi mennä sinne. Hänen luokseen Labraan taloon. Minulla on vain hyviä tunteita tästä. Tuntemuksia. Goodbye. No, sinne mä olin koko ajan menossa, joten... Hetkinen. Mistä se Riverman nyt lähtee? Tää, hetkinen. Hän lähtee varmasti täältä, eikö vain? Mä muistan silloin... Joo, täällä ei ollut viimeksi mitään. Noniin, mahtavaa. Päästään nopeammin perille. Perille! Niin, tuota siis. Mitä mä olin aiemmin sanomassa? Outlandiin tietysti menemme. No mä en muista, mitä mä olin aiemmin sanomassa. Mut eräs toinen juttu, mitä ajattelin sanoa, on, että... Mä ajattelin, että mä kuvaisin loput, tai muut loput siis, tästä Close Your Eyes RPG-pelistä. Ihan pikkuhiljaa. Mitäs hän nyt sanoo? Sinulla ei voi koskaan olla liikaa hotdogeja. Surullisesti se ei ole totta.
Ja sulla on kokemusta vai? Koska no, jos polttaa paljon pilveä, niin siitä tulee kuulemma nälkäiseksi ja sinä söit sitten himosti hodareita, etkös vain. Tää vaan vahvistaa sitä, että sä oikeasti poltat paljon pilveä. No, seivataan jälleen tähän, että jos teillä on ajatuksia siitä Close Your Eyes RPGstä, että mä aion pelata niitä muita loppuja, niin kertokaa vaan ihmeessä, koska siis, no, aion mä muutenkin pelata ne, koska huvittaa yksinkertaisesti pelata ne tässä jonkin ajan päästä, mutta ylipäätänsä siis, eihän se mikään semmonen tip-top peli ollut oikein, että aika perus RPG-kauhusetti, mut se on mun mielestä vaan tosi mielenkiintoinen lopulta jotenkin, että jotenkin se juoni ja jotenkin mulla on nyt ollut semmosia fiiliksiä, että mä haluan vähän enemmän selvittää sitä juonta sit kuitenkin. Se on Note Alfixeltä. Luetaan se vaan. On vaikeaa. Vaikea lukea, koska käsikirjoitus, mutta yritämme kuitenkin. Hei, kiitos, että autoit siellä. Te kaverit, teidän tukenne meinaa minulle todella paljon. Mutta niin vaikeaa kuin on sanoa tämä. Te, kaverit yksin, ette voi maagisesti tehdä, eikö siis saada omia ongelmiani katoamaan. Haluan olla parempi ihminen. En halua olla peloissani enää. Ja että se tapahtuisi, minun pitää pystyä kohtaamaan omat virheeni. Mitkäköhän virheet. Ja minä aion juuri nyt tehdä sen. Haluan olla selkeä. Tämä ei ole kenenkään muun ongelma kuin minun. Mutta jos et koskaan enää kuule minusta, jos haluat tietää totuuden, niin mene tuosta ovesta läpi. Te kaikki vähintään ansaitsitte tietää, mitä tein. Okei. Että hänellä on jotain muitakin luurankoja kaapissa sitten. Koska Papyrus. Ja tietysti Sans, miten voimmekaan unohtaa Sansia. Hei, what the... Ei! Oh my god! Ei hitto nyt kyllä. Ouch. Mutta me ollaan niin päättäväisiä, niin me selvittiin. Totta kai. Katsokaa nyt tuota naamaa. Totta kai me selvitään. Mut mikä paikka tää on? Okei. Ehkä se, että hänellä on luurankoja kaapissa, on vähän lievä vertauskuva. Entry number one. Tämä se on. Aika tehdä, mitä kuningas on pyytänyt minua tekemään. Minä luon voiman vapauttaakseen meidät kaikki. Ja minä vapautan sielun voiman. Tästä tulee mieleen Gravity Falls. Jälleen kerran. Kenttä on lukossa sielun voimalla. Valitettavasti tämä voima ei voida uudelleen luoda tälleen keinotekoisesti, kun sieluvoima voidaan vain... Sana näkyy ruudulla, mä en muista mikä Derived oli. Siitä, mitä se oli joskus, kun se eli. Joten luodakseen enemmän, meidän täytyy käyttää, mitä meillä on nyt. Hirviöiden sielut. Okei. Ei kuulosta yhtään hyvältä. Mutta erottaa sielu elävästä hirviöstä vaatisi todella suuria voimia. Sen lisäksi, että se on epäkäytännöllistä, niin se tuhoaisi sielun hostin, eli siis koko hirviön. Ja sitkeiden ihmisten sieluja lukuun ottamatta, sielut useimmista hirviöistä katoaisivat heti, kun näin kuoleman yhteydessä. Jos voisin tehdä edes yhden hirviön sielun. Ei kuulosta yhtään hyvältä. Olen tehnyt sen, no niin, kiva. Käyttäen pohjapiirustuksia olen erottanut sen ihmissieluista. Uskon, että tämä antaa sieluille voiman kestää kuoleman jälkeen. Halu pysyä elossa. The resolve to change fate. Että muuttaa kohtaloa, mikä nyt resolve olikaan. Kutsutaan tätä voimaa
päättäväisyydeksi. Mutta millä hirviöllä olisi tarpeeksi päättäväisyyttä? Okei. Mun täytyy mennä juomaan vettä tässä välissä. On hiton kuuma täällä.